Tässä jaksossa käydään läpi inbound-markkinoinnin perusteet ja lähdetään sellaisesta ajatuksesta liikkeelle, että meidän myyntitavat ovat muuttuneet sillä tavalla, että ostaminen on myös muuttunut. Perinteisen myyntitavan rinnalle, joka on ollut B2B-puolella hyvin pitkälle, tämmöistä niin kuin häirintään perustuvaa soittamista, kylmäsoittoja, erilaista tuotekeskeistä kampanjointia, jossa on tehty mainoksia ja, ja tämän tyyppistä kuviota. Niin nyt on tullut tähän rinnalle tämmöinen inbound-markkinointi, jossa ollaan hyvin asiakaskeskeisiä ja se ajatus on siinä, että inbound-markkinoinnilla se asiakas tulee sun luokse. Kun taas tuossa perinteisessä myyntitavassa se tilanne on se, että sä meet asiakkaan luokse. Nämä on oikeastaan ne erot. Tuo toi markkinointi toimii kaikkein parhaiten sillä tavalla, kun sä laitat asiakkaan siihen keskeen ja haluat, haluat ymmärtää ja auttaa sitä sun asiakasta. Haluat ymmärtää sitä, että, että tota, mistä se asiakas on kiinnostunut ja kuinka mä voin auttaa. Sitten erilaisessa ostoprosessin vaiheessa, niin, niin tota, ollaan erityyppisellä sisällöllä ää, liikenteessä. Tuossa lukee oikean sisällön rooli merkityksellinen. siis Silloin kun mä en ole jäsentänyt vielä mun ongelmaa, tai mä en ymmärrä sitä haastetta, tai mä en ymmärrä niitä kaikkia hienoja mahdollisuuksia, niin esimerkiksi silloin, niin se yrityksen esiin tuominen ei ole kauhean merkityksellistä. Mutta sen ongelman ja ratkaisun. Ja tämän tyyppisten asioiden tuominen saattaa ollakin, jotta mä kiinnostun siitä, jotta mä tulen sun luokse. Ja minkä takia tämä inbound-markkinointi on niin hirveän tärkeää, on se, että meidän ostaminen on muuttunut. Ja ostamisen prosessiin on tullut tämmöinen asia lisää kuin tiedonkeruun vaihe, joka on hyvin hyvin pitkälti internetissä. Me vertaillaan, me tehdään erilaisia, erilaisia tota selvityksiä, kartoituksia, <coughs> käydään läpi, että minkä tyyppisiä valintoja voidaan tehdä ja, ja näin päin pois. Ja tämä kaikki tapahtuu verkossa. Nyt jos me katsotaan niin globaalia, tuossa keskellä on tuommoinen EMEA, Europe, Middle East, Afrikka, Afrikka-palkki, tota, johon Suomi kuuluu myös, niin, niin tässä, tässä tota, ä, kalvossa on ajatuksena se, että on tutkittu sitä, että mikä on niin tehokkaampaa, inbound vai outbound markkinointi. Ja tota kaikissa maanosissa, myös Suomessa, tilanne on se, että inbound markkinointi on kolme kertaa tehokkaampaa kuin tuo perinteinen outbound-markkinointi. Ja se homma lähtee liikkeelle siitä, että kukaan meistä ei herää aamulla ja haluaa nähdä mainoksia. Niin kuin ihan oikeasti me ei haluta tehdä. Mutta inbound-markkinointi on sellaista markkinointia, jota halutaan kuluttaa. Ja siinä keskiössä on sisältö. Siellä on se ihminen, siellä on se ihmisen tilanne ja siihen kohdistuva sisältö, jolla sitä ihmistä pyritään auttamaan. Tällainen tutkimus kuin stateofinbound.com kannattaa käydä katsomassa. Ja tota, tämä kolmikertaisuus on hyvin tärkeä asia, eli kolme kertaa tehokkaampi ROI, eli return on investment, eli, eli markkinointi tuottaa kolme kertaa tehokkaammin kuin outbound-markkinointi, ja sitten siinä on sellainen, sellainen juttu, että tota, Tämä markkinointi alkaa skaalautumaan, eli sinne tulee tosi paljon sisältöä ja se sisältö on siellä, siellä vielä ensi vuonnakin ja koko ajan sitä julkaistaan lisää ja se tavoittaa enemmän ja enemmän sitten ihmisiä. Nyt jos katsotaan sitä, että riippumatta siitä, että kuinka paljon se investoit sun markkinointiin, niin, niin, niin sille ei ole kauheasti väliä. Tuolla alhaalla menee luvut, kuinka paljon markkinointiin voidaan investoida ja sitten, sitten tota, oranssipalkki kertoo sen, että... Tota, ää, Käytetään, äh, käytetään, inbound markkinointia, we see higher ROI using inbound marketing, ja sitten on sininen palkki on we see higher ROI using outbound marketing. Eli kaikki indikaatiot näyttää siihen, että meillä on olemassa markkinointimuoto, joka toimii paljon paljon paremmin kuin se perinteinen tuotekeskeinen äh, myyjään perustuva tai, tai, tai siihen myyvään yritykseen perustuva markkinointi. Ja kun me otetaan siihen sitten se, se tota, ihminen mukaan ja aletaankin häntä herättelemään mielenkiintoisella sisällöllä, niin silloin äh, meillä on aika kivasti, kivasti asiat.